Sitten Joshella löytyy iso valikoima rubber baseit, eli rubber baseit se on jo värikkäät, eli on yksi läpikultava ja on ihan laaja valikoima värilliset rubber baseit, eli niitä on 22 kappaleita, löytyy persikkampi, pinkimpi, glitterin kanssa, eli monta eri vaihtoehtoa. Eli rubber base tarkoitettu, kun haluat tehdä nudet kynnet vaikka peruskestolakkaustekniikalla tai jos haluat käyttää vahvistustekniikalla, eli se on myös huippu. Taas jos haluat tehdä baby boomerit, nudet kynnet tai vaikka ranskalainen. Eli siinä on huippuvalikoima, mutta kun tämä on joustavat kestolakkaukset, eli se on sopii kaikista paras lyhyelle kynsille tai vähän pidempi kynsille, mutta jos kynnet kasvaa hyvin pidempi, eli mieluummin vaihtaa rubber base seuraavalle gelille, mikä nyt ihan kohta näytän sinulle.